lasten leikki, laululeikki, tanssi. Ja se menee näin, meillä on perhosia, koska kevät on vallan tullut. Me otetaan perhonen, että lennä, lintunen. Ja sitten ne perhot lentää, lennä kullan kaula. Mutta me uudestaan. Lennä, lintunen, lennä kullan kaula. Jep, sitten. Nyt on nuoret tanssii jossa rai-riti-raula. Nyt on nuoret tanssii jossa rai-riti-raula. Eikö se ole aika helppo? Loistavaa. Nyt te osaatte sen. Ja sanotaanpas, lorutellaanpas kaikki yhdessä. Eli ensin perhot valmiina. Ja otapas sitä vähän venyttävää liikettä, että lennä, lintunen, lennä kullan kaulan. Lennä, lintunen, lennä kullan kaulan. Nyt on nuoret tanssii jossa rai-riti-raula. Nyt on nuoret tanssii jossa rai-riti-raula. No hei, se meni jo aika hyvin. Tästä puuttuu yksi elementti. Ja se on se laulu. Kuinka moni on kuullut ehkä tämän laulun joskus jossain? Loistavaa joku, mutta sitten tiedätte, että miten se menee. Mennään 3 kertaa. Tule mukaan, loruttele tai laula ja venyttele pitkästi niitä kaikkia. Eikö vaan? Mutta ei saa sillä rankasti, että menee selkä. Hei, lämmitellään. Ja valmistaa ottaa. Mennään arvokkaan se korkeus, mitä lauletaan. Jees, ja perhot valmiina. Ja lennä, lintunen, lennä kullan kaulan. Lennä, lintunen, lennä kullan kaulan. Nyt on nuoret tanssii jossa rai-riti-raula. Nyt on nuoret tanssii jossa rai-riti-raula. Just vielä. Lennä, lintunen, lennä kullan kaulan. Lennä, lintunen, lennä kullan kaulan. Thank you.
Söret ja Katri sieltä. Ja tätä tanssia on tanssittu sekä Alavetelissä että Teerijärvellä. Silloin aikanaan ja nyt heti perhän Tunkkaren koululla, missä me harjoitellaan. Ja itse asiassa tässä välissä on pakko esitellä meidän äänestysporukkaa. Vakkala Henna on meille koonnut aivan mahdottoman kumpun. On ilo saada teidän kanssa töitä. Eikö me voitais vähän taputtaa heille? Eikö? Tanssielämystä ja kevättä. Yeah.
on soittanut tämän avauskappaleen. Ole hyvä sen. Ja Selina oli nyt rohkea ja hän tuli tänne ihan soolina esiintymään. Selina on kolmannella luokalla ja tämä on hänen neljäs vuotensa pianosoiton opiskelussa. Ja tämä seuraava kappale onkin duo. Pianistit harvoin pääsee toisten kanssa soittamaan, mutta nyt opettajan kanssa Selina soittaa Myrskyluodon Maija. Kaikesta voi laulaa ja kaikille voi laulaa ja me lauletaan nyt perunoista ja rusinoista. Ja... Ahem.